testissä tota Fantikin 125 tota ihan pakasta vedetty. Kevari tehopeli luvassa. Ei vitsi, tää tuntuu hyvältä. Se on kuin ihan uusi pyörä. Toimii ihan kuin unelma. Vähän ehkä laiska, mutta no. Tästä mä tykkään. Tässä on vähän erilainen jarrukahva kuin yleensä. Tää on paljon ohuempi. Tää on tosi paljon niin kuin tuntuvampi. Kytkin tässä on kans todella hyvä. Täällä on ehtu oikeesti vaan 514 kilometriä. Suhteellisen hyvin huiputtaa kyllä. Miellyttävä peli. Hintaa tällä tuppaa olemaan, mutta kyllä tää on ihan miellyttävä ajettava mun mielestä. Kiva peli, kiva peli. Suosittelen. Kyllä se on siistiä, kun näissä saa olla vähän enemmän tenkua, mutta kyllä täällä varmasti liikenteessä tulee ihan toimeen. Pätevän oloinen peli.